Tuntuuko susta joskus siltä, että karkaa ajatukset menneisiin tai murehditko tulevia? Mun nimi on Anne Kallio ja mä tarjoan lyhytterapiapalveluita Uudenmaan kadulla Helsingissä. Tänään mä tapaan mun ystäväni Marian, joka on julkaissut kirjan, missä hän jakaa viisauksia läsnäolosta. Maria, ihana kun sä tulit tänne mun vieraaksi. Täällä, kiitoksia. Joo, ja se miksi mä kutsuin sua, niin olisi tää sun kirjoittama kirja Olet tässä hetkessä. Tää on mun mielestä tosi hyvä kirja läsnäolosta ja tää on helppo. Mä ajattelin, että se on vähän niin kuin liian yksinkertaista, että ihmiset huomaisi sen. Niin pitää tehdä semmoinen kirja, se auttaa pysähtyyn siinä hetkessä. Joo. Niin tää on se, mistä se lähti syntymään. Joo, ja sä oot kyllä onnistunut siinä täydellisesti. Tää on just semmoinen, että tästä on helppo aloittaa, koska tää lyhytterapiassa tää läsnäolo on yksi tosi tärkeä aihe. Sitten musta läsnäolo on sitten mielenkiintoinen, että meistä jokainenhan on lapsena osannut olla läsnä. Mutta sitten me vaan niinku hukataan siellä. Eli kyse ei ole oikeastaan mun mielestä minkään uuden taidon oppimisesta, vaan semmoisen jonkun meissä sisällä olevan kyvyn herättämisestä. Toisaalta mä ajattelen myös, että se on myöskin sitä, että hyväksyy kaikki tunteet jokaisessa hetkessä, mikä se tunne on. Ja on vaan siinä läsnä. Jäikö jokin asia mietityttämään, jota haluaisit pohtia kanssani, tai haluaisitko muuten vaan tulla tutustumaan vastaanotolle? Varaa aika ja tuu käymään.